Miro Heiskanen, asun Espoossa ja pelaan Dallasissa. Varmaan oikeastaan ulkojäiltä alko kaikki, että faija ja äiti vei ulkojäille ja sitä kautta sitten tykästyin lätkään ja aloin pelaamaan. Et siitä se on niinku kaikki oikeastaan lähtenyt. Jäähongan kiekkokoulusta aloitin oikeastaan ja sitten yhdistyi jengit niinku jäähongassa pelasin ehkä 2-3 vuotta ja sitten yhdistyi joukkueet niinku jäähonka ja EJK. Siitä tuli, oliko se HC Espoo, mikä siitä tuli, ja sitten pelasin siinä ja sitten tuli, oliko se Blues Juniors, mikä meistä tuli, että Espoosta on jo lähtöisin kaikki, ja sitten C-junioreihin siirryi IFK:hon ja sitten CBA-junnut pelasin siinä ja 2 vuotta liigassa ja sitä kautta sitten Dallasin. No ihan loistava fiilis, että aika jännittynyt fiilis oli siinä, kun istuit ja venasit ja näit, että pari ekaa meni ja vähän just jännitti ja mietti, että milloin kohan se oma nimi tulee, mutta sitten kun se kuulutettiin oma nimi, niin kyllä se aika uskomaton fiilis oli, että siitä on kuitenkin aina haaveillut, että pääsee pelaamaan NHL ja sitten sen jälkeen se oli niinku stepin lähempänä, että sinne pääsi, niin oli kyllä tosi upea fiilis. Vielä kun sai perheen mukaan sinne draftiin, niin se oli siisti, että sai jakaa niiden kanssa. Dallasissa on kiva asua ja pelata, että vähän erilaista kuin Suomessa, mutta on paljon tykännyt, että kyllä tosi nopeasti meni ekat 3 vuotta ja tykkäsin paljon. Hyvä joukkue kasassa, niin kiva kyllä jatkaa siellä. No pelaajana mä sanoisin, että kahden suunnan puolustaja, että hoitaa hyvin eka oman pää ja sitten tykkää lähteä mukaan hyökkäyksiin ja koittaa sielläkin mahdollisimman paljon auttaa joukkuetta ja pelata just fiksusti ja antaa hyviä syöttöjä, koittaa maalejakin tehdä minkä pystyy, että sitä koitetaan. No kyllä jääkiekko merkitsee tosi paljon, että se on kuitenkin sitä, mitä aina tehnyt ja aina halunnut tehdä ja halunnut päästä ammattilaiseksi. Ja kyllä se niin kuin aina merkitsee, kun saa pelipaidan laittaa päälle ja mennä pelaamaan. Et se on se kuitenkin, mistä tykkää ja mitä haluaa tehdä, niin kyllä se kunnia-asia, että siitä saa pelata vielä. No kyllä korona tietysti vähän vaikutti silleen, just ettei yleisö ei ollut silloin playereissa, kun mentiin kuplaan, mutta aika nopeasti siihen sitten tottu, että totta kai yleisö tuo sen lisäfiiliksen ja on se kivempaa yleisö edes pelata, mutta kyllä siihen pari ekan pelin jälkeen sitten tottu aika hyvin, että siellä ei sitä yleisöä ollut, mutta totta kai se on varsinkin nyt viime kaudella, kun sai edes vähän tulla yleisöä, niin kyllä se aina kivempi sille on pelata. No joo, kyllä se kupla oli tosi erilainen, että alku meni aika hyvin ja kun oli kuitenkin uusi juttu, niin se ei ollut mitenkään silleen paha, mutta kyllä se niin kuin pari kuukautta oli siellä ollut, niin alkoi jo miettiä, että kyllä niin kuin olisi kiva kohta puoliin päästä kotiin, mutta tietysti hyvin meni, että joukkueella meni tosi hyvin siellä ja itselläkin, niin kyllähän se niin kuin auttoi, että se oli paljon helpompi päästä se kupla kuitenkin loppuun asti ja kyllä paljon auttoi just se menestys siinä. No tavoittein on tietysti parantaa viime kaudesta, että haluaa olla koko ajan parempi itse ja auttaa joukkuetta mahdollisimman paljon ja enemmän koko ajan. Että, se on niin kuin oma henkilökohtainen tavoite ja sitten tietysti joukkueella. Sehän Stanley Cup on tavoitteena, että meillä on kuitenkin hyvä jengi ja mä näen, että on mahdollisuus siihen mennä. No kyllä varmasti on ihmisenä ja pelaajana kasvanut, että tietysti aika nuori oli vielä kun sinne meni, että 19-vuotiaana kun lähtee, niin se on aika iso muutos kuitenkin. Jengit on kuitenkin vähän erilainen kuin Suomi, mutta niin kuin hyvin sai hommat käyntiin ja tietysti auttoi, että siellä oli muutama suomalainenkin jeesailemassa, niin ne vähän tiesi entuudestaan mikä homma ja mitä tapahtuu ja tietysti just pelaa ainakin paljon mennyt eteenpäin ja
just alkuun ei sitäkään oikein tiennyt, että millaista peli on ja mitä tulee tapahtuu reissuilla ja miten reissataan, mutta kyllä se nopeasti sit pääsi siihen rytmiin mukaan ja hyvin otettiin vastaan koko jengissä, niin se oli helpotti niin kuin omaa tekemistä paljon, että sai asiat hyvin toimimaan ja peli alkoi heti kulkemaan, niin sen jälkeen on ollut helppo niin kuin sopeutua siihen. Kyllä totta kai sopimus tuo hyvät fiilikset, että isoin suomalainen sopimus, mikä on tehty, niin totta kai se on upea juttu ja antaa niin kuin oikeastaan lisävirtaa vielä siihen, että haluaa näyttää ja olla vielä paremmin, mitä on ollut. Ja totta kai innon lähden takaisin sinne ja niin kuin näen sen, että meillä on mahis voittaa, niin sinne on kiva mennä. Ja hyvä jengi pitäisi olla niin kuin pitkäänkin, että sen takia se on kiva, että saa monta vuotta siellä olla ja se on kyllä tosi tyytyväinen siitä. Kyllä tavoitteena on niinku aika samanlaista, mitä viime vuonna on ollut tai vuosina, että ehkä voimaa ja nopeutta kehittää niinku eniten just niinku jää ulkopuolella ja sitten jäällä ehkä sellainen niinku tehokkuus, koittaa vähän just tuohon maalintekoon ja saada niinku lisää, niin ehkä se on jäällä sellainen isoin osa. Ja sitten tietysti on sellaisia pikkujuttuja jäälläkin, käännökset sun muut, koittaa niihinkin saada vähän lisä boostia vielä. No kyllä ehkä niinku eniten ikävä on just perhettä ja kavereita, kun on jenkeissä. Et se on kuitenkin se iso juttu ja niiden kanssa paljon tulee oltu tekemisissä, kun on Suomessa. Niin ehkä se on se, mitä on eniten aina siellä ikävää. Sitten on tietysti jotain ruokapaikkoja, mitä ei jenkeissä ole, niin sekin on välillä tekisi mieli jotain, mutta kyllä niin kuin sanoisin, just perhe ja kaverit isoimmaksi siihen, ketä tulee ikävä, kun lähtee. Hyvillä fiiliksillä kohti ensi kautta ja todella innoissani kohti tulevaa ja katsotaan, mitä tulevaisuus tuo tullessaan.